Morjesta kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa käydään mun Lemmenjoen varusteet, mitä mulla oli mukana siellä ja mitä mulla oli päällä ja näin poispäin. Lähdetään käymään nopeeseen tempoon. Mulla oli vaellussukat, Darn Toughin sukat, nää oli päällä. Sitten Rabin tällainen hupullinen paita, erittäin kätevä tää huppu, ohutta. Teknistä. Rupee dunkkaa, mutta on hyvä. Sitten tällaiset Craftin pitkät tekniset kalsongit. Sitten tää mun ikihana jenkkiarmeijan lötryntynyt, maaliintunut, haalistunut lätsä. Mä tykkään toi suoja auringolta ja pysyy hyvin päässä tuulellakin. Sitten oli nämä Revolution Racein housut. Nämä on ihan näppärät, tosi ohuet. Sitten saa täältä sivulta vetskaria auki. Jos tulee kuuma, niin saa vetskaria auki. Pienet taskut, mahtuu kartta tonne just ja justiin. Ei ehkä, oli vähän ehkä liikaa vetoketjuja ja tällaisia, mutta tosi hyvät toimi vaelluksella. Sitten mulla oli takkina tällainen, mikäs tää nyt on? Tämä on Peak Performancen ikivanha, tällainen todella ohut, pitää tuulen, ei sadetta. Mutta tällainen ikivanha, tästä on muun muassa hihoista lentänyt sellaiset kumijutut, mutta niillä nyt ei tehnyt yhtään mitään. Tämä on varmasti 15 vuotta vanha, mutta toimi hyvin vaelluksella. Sitten mennään rinkan sisälle. Nukkumiseen mulla oli tämä Cumuluksen quiltti 350, mulla on myös 450, mutta oli sen verran lämpimiä kelejä luvattu, että tämä 350 riitti. Se oli ihan mainio tälle reissulle, pärjäsin hyvin, monta yötä aloitin nukkumaan siten, etten käyttänyt makuupussia lainkaan, tätä quilttia lainkaan. Sitten nukkumiseen liittyen merinosukat, joku halppis perus. Buffi, minkä mä käärin sillä lailla, että mä taitoin tästä keskeltä ja tein sitä pipon. Tämäkin Merino, pitkät kalsarit ja Merino, pitkä tällainen paita. Noi pitkät kalsarit oli backupina, jos tulee jalkoihin kylmä päivällä vaeltaessa. Niitä ei ollut tarkoitus käyttää muuta kuin kuivan kelin aikaan. Sitten lähdetään, nämä kaikki, eli makuupussi ja noi kaikki muut systeemit, ne mä pakkasin tällaiseen aikapaksuun. Mä halusin varmistaa, että ne pysyy kuivana reissun ajan. Ne mahtui hyvin sinne. Sitten mennään muihin nukkumisjuttuihin. Muut nukkumisjutut, tyyny. Mä ihastuin tähän tyynyyn. Tämä on ensimmäinen tyyny, mikä pysyy ilman hupullista makuupussia, toisin sanoen quiltin kanssa, ilman mitään lisäkiinnityksiä, lisäkikkailuja. Pysyy patjan päällä. Tässä on joku ihme pinta, en tiedä. Siitysametin ultralight regular tyyny. Aivan mahtava. 5/5 tälle. Mulla on kasa noita tyynyjä ollut, mikä ei vaan pysy siinä patjan päällä. Patjana mulla oli tää keltainen Thermaresti Neo Air X-Lite. Sitäkään mä en pakannut mitenkään sen kummemmin mihinkään pusseihin. Sitten nukkumiseen tää Tarptentin Double Rainbow Li. Tää painaa sellainen 800 grammaa. Mulla on täällä jotain pientä lisäystä. Mulla on täällä ekstra Dynema-narut tuulta varten. Ja sitten mä oon vaihtanut nää telttakepit MSR:n telttakeppeihin. Mä oon laittanut 4 näitä. Joo, 6 näitä. Ja sitten 2 noita normaalikeppejä, mitkä tuli tän Tarptentin mukana. Tää oli todella hyvä. Ja sitten, mä ajattelin, että missä se yksi keppi on. Täältä se löytyy. Se oli pudonnut.
Sitten tuon teltan alle tällainen itse tekemä, onko tämä 7 vai 10 silnailonia. Ihan vaan siksi, että kondensiota tulee absideista sen verran ja se lisää mukavuutta, että absidiin on maavaate. Ja ehkä vähän suojaamaan myös sitä telttaa likaantumiselta. Niin kuin näkyy, tämä on itse tehty, täällä roikkuu kaikki langat, mutta toimi mainiosti. Sitten sukelletaan rinkkaan. Rinkkana mulla oli Gossamer Gearin Mariposa. Tämä on 60-litrainen. En tiedä, nämä sivutaskut, mitä tässä on, näitä mä en käyttänyt. Mä en tiedä, lasketaanko nekin tilavuuteen. Täällä mulla oli Lettermanin puukko. Se oli ainut, mitä mä käytin, ja sekin oli randomilla täällä. Mä oon lisännyt itse tähän tällaiset juomapulloa varten, ja sitten tää on Gossamer Gearin mukana, tai siis sai tilata lisäjuttuna, tänne saa kännykän. Mun kännykkä ei mahtunut tänne, ja sitten tähän saa jotain, tässä on tällainen venyvä pussukka. Mä pidin silmälaseja tuolla, ja joskus mä pidin kännykkä, mutta vetoketju ei mennyt kiinni. Reppu on hyvin yksinkertainen. Täällä on tällainen venyvä pocket-tasku ja sitten täällä on tällainen pidempi tasku. Tänne mä laitoin teltan, 2 pikkutaskua ja 1 iso. Hyvin yksinkertainen, ei mitään ekstraa. Sitten täällä on takana löytyy tällainen patja, minkä saa pois. Saa ottaa istuin suojaksi, jos haluaa ja ainakin märässä istuskella, niin tämän saa siitä. Painaa alta kilon. Niin, ja mä oon lisännyt tänne alle tällaiset superohuet siitysamitin tällaiset kiristyshihnat, mihin mä laitoin mun tuon solumuovipatja. Rinkan sisälle tuli siitysamitin tällainen iso, melko paksu, mä halusin pommin varma. Tää tuli sinne sisälle ja tänne sisälle sitten pakattiin nuo kaikki kamat, paitsi nuo kriittiset nukkumakamat, ne mä pakkasin tämän sisälle ja laitoin tämän vielä tänne sisälle, kerta mä halusin oikeasti, että ne säilyy kuivana. Rinkan päälle ei tullut mitään sellaisia, mikä se nyt on, sellainen suoja, sadesuoja juttu, kerta mun mielestä ne on turhia, mieluummin mä suojaan ne sieltä sisältä, aivan sama jos toi rinkka kastuu, kunhan vaan sisältä pysyy kuivana. Sitten katsotaan vaihtovaatteet. Vaihtovaatteet, yhdet kalsongit, superohuet, kuivuu nopeita. Mulla oli sellainen systeemi, että mä vaihdoin 2 päivän välein kalsongit. Mä tykkään, että hygienia pysyy kunnossa. Kuulostaa ehkä maallikolta 2 päivää pitkältä, mutta se ei oikeasti ole. Mä vaihdoin kalsongit ja sukat, pesin ne, mitkä mulla oli päällä johonain purossa, ihan vaan vedellä ja sitten laitoin niitä kuivumaan sitä mukaan. 2 päivää oli aikaa kuivatella niitä, sitten sai vaihtaa. Tosiaan sukat, komeen väriset ja sitten kalsongit vaihtokamana. Sitten tällainen, oliks tää Rabin? Joo, Rabin tällainen hupullinen fleece-paita. Tätä mä en kertaakaan käyttänyt, kun oli niin hemmetin lämmin. Mutta Lappi, pakko ottaa mukaan. Ja sitten vielä tällainen taukotakki, untuva, mikä tää Haaglöysiin joku perustakki, kevyt, pakkaantuu pieneen. Ei ole mitään ylimääräisiä taskuja eikä mitään, tässä on vaan vetskari. Taskuja ette halua. Sitten mennään lisää repun sisältöön. Ruuat mä pakkasin tällaisen sarekkearin tuosta rakkaasta rajanaapurista tehty tällainen vesitiivis. Vesitiivillä vetskarilla varustettu Dyneema 12 litran säkki. Tänne mahtui mun viikon safkat ihan hyvin. Se meni aina rinkan pohjalle ja sieltä mä sitten otin aina joka päivä illalla yleensä pakkasin mun seuraavan päivän ruuat. Ne sulloin tänne ja jätin tonne sitten loput ruuat, että ne säilyy kuivana. Ja tää oli mun ruokasäkki, niin kuin sellainen, mitä mä käytän niin kuin päivällä. Tota mä käytin vaan ainoastaan silloin, kun mä täydensin tätä. Ruokasäkissä on nahkahanska, vain yksi oikean käden, sen takia, että täällä on kätevä koplata nuotiota ja kätevä
ottaa esimerkiksi kuumia astioita jostakin nuotiosta tai jotain, niin yksi riittää, ei tarvi enempää. Kevyt ja riittävän vahva, että sillä voi nuotiota koplata. Kaasuja mulla oli kaksi tämmöistä, yhdellä olisi pärjännyt. Tämä on itse asiassa se, mikä jäi viikon reissusta tai 5 yötä, 6 päivän reissu. Yhdellä olisi pärjännyt, otin kaksi sen takia, että saattaa tulla feili tähän ja niin. Sitten pyyhe, millä kuivattiin astiat. MSR:n Pocket Rocket 2, painava ehkä hiukan, mutta toimii. Tulivehkeet, Bikin Mini, pari sytytysjuttua, tulitiikut. Sitten kattilasysteemeinä, mistä varsinaisesti syötiin, oli Light My Firein titaani, lusikka tuttu kaikille. Sitten kansi, tuulisuoja, 350 millinen titaanikuppi touksin muistaakseni. Ja 750 millinen kattila, missä on mahdollisuus roikottaa tulella. Tämä on todella hyvä. Ainut mikä tässä on ehkä huono on tämä pohjan pinta-ala. Mutta tämä on siinä mielessä mukavampi, että tämä pakkaantuu pienempään. Se saisi olla se laajempi pohja ehkä. Mutta mä nyt pysyn tässä. Tämä on toiminut mainiosti. Ne menee kaikki tänne sisäkkäin näin. Tuonne menisi periaatteessa toi keitinkin vielä, toi kaasukeitin, mutta mä nyt on pitänyt sitä erillään kuin siihen oma pakkaus ja näin. Ja ne menee tällaiseen pieneen kangassa. Sitten vesisuodatus. Mulla oli yksi sellainen 0,3 litran pullo, mikä oli tuossa repun etutaskus. Ja sitten tää oli leirivetenä. Ja joskus, jos tehtiin jotain epämääräisiä siirtymiä, mistä ei tiedetty, että onko siellä nyt vettä vai ei, niin tänne saattoi jäädä 4 desiä, 5 desiä vettä. 2 litran, mikä tää on, apua. Hydropack ja sitten Katadynin filtteri. Mun filtteri feilasi siellä loppuvaiheessa reissua. Sain sillä kyllä vielä suodatettu, mutta se lenti veks ja yrittelin sitä puhdistaa, mutta se ei onnistunut. Ja nyt on uusi filtteri, se tulee tuohon päälle. Ja tämä korkki on tarvittaisi, jos tulee jotain pidempiä siirtymiä, niin toi hydropack, tai siis tämä Katadynin filtteri saattaa snadisti vuotaa. Sitten sadevaatteet. Mulla on Black Diamondin sadetakki. Mikä tää on? Fine Line Stretch Rain Shell XLTG, mikäli. Made in Vietnam. Toiminut ihan hyvin. Kevyt, pakkaantuu tosi pieneen. Tota käytin. Ja sitten mä oon ihastunut. Mä tein ennen, tai viimeksi mä tein oman sadehameen. Nyt mä tilasin semmosen. Tää on Dyneema Ritsemin XL-kokoinen sadehame. Kietasta vaan ympärille. Todella näppärä, jos rupeaa satamaan, niin ei tarvi ruveta riisua housuja ja kenkiä pois. Tän saa vaan kietastua. 2 sekuntia tää on päällä. Todella nopea laittaa ja suojaa hyvin kaikilta aluskasvillisuudelta. Sitten tietysti karttakompassi. Nehän nyt on vakkarit. Sitten mulla on tällainen ohuenohut, onko tää 3 millin tällainen makualusta, mihin on tää alumiinihässäkkä tai tää heijastava pintajuttu. Mä käytän tätä, kun mä nukun, niin alakerroksena. Sitten tällä voi huilia, jos tulee joku kiva tauko, niin tää voi levittää ja mennä makuulle siihen. Ja sitten tää on ihan pienenä backupina, jos sattuu toi makualusta feilaan, niin tällä voi seivata reissun ja päästä veksi ilman, että kaikki on läpimärkänä itse kylmissään. Sitten katsotaan hygienia ja muut kaamat. Sitten tulee pyyhe, sifonet, perus, painaa
10 grammaa arviolta. Mä tykkään pitää itteni puhtaana retkilläkin ja käyn päivittäin peseytymässä ihan vaan vedellä. Se on ihan riittävä juttu, mitä siellä saa tehtyä, ja se on helppo ja hyvä juttu. Sitten tällainen bambunen lasten hammasharja, mini hammastahana, earit ja jalkarasva. Ne on tuollaiset pikkupakolliset. Sitten katsotaan elektroniikkapussukka. Mä tykkään ne pitää tällaisessa varmistetussa. Mulla oli tällainen luksustuote. Luksustuote, todella kätevä. Flextail Gearin Tiny Pump. USB-C ladattava. Tää laitetaan tohon. Patja tohon ja pumppu käyntiin. Kauhea meteli, mutta toimii hyvin. Saa täytettyä noin jutut. Mikä isona plussana? Tässä on telttavalo. Saa laittaa roikkumaan. Ja todella kirkas. Toimii. Toimii hyvin meillä. Sellainen sitten löytyy. Tietysti USB-C-piuha ja niitä mä en laittanut tähän. Sitten on powerbank Vartran 10 tonni muistaakseni. Piisas hyvin. Mulla on kameroita ja, tai kamera ja kännykkää ja sitten kaikkia näitä valojuttuja. Sitten mulla oli otsavaloa, mä en varsinaisesti ottanut. Mä otin tällaisen O-Lightin megakevyen, vedenpitävä. Ihan kätevä, saa kädessä kantaa tai sitten saa laittaa tosta noin tohon mun lätsään. Toimii hyvin. Muuta täällä ei olekaan, piuhat vaan siellä puuttuu. Sitten on EA-kitti, sekin erillisesti pakattuna. Täällä on lähinnä allergialääkkeitä. Katsotaan mitä täällä on muuten. Imodium, ripulilääke katastrofin varalle. Kyypakkaus, ampiaispesähyökkäyksiin, mahdollisen kyypureman, no niitä nyt ei tämä auta, mutta ampiaishyökkäyksiin ja tällaisiin. Rakkolaastaria, monen näköistä. Sitten tällaisia lappuja, mitkä saa liimattua. Sitten perus rullalaastaria. Punkkipiihdit ja kynsileikkurit ja särkylääkkeitä, allergialääkkeitä hyttysen puremia varten. Ja sitten tällainen snadi, ehkä turhake, tällainen rulla, sillä nyt ei tee mitään käytännössä, kun tulee tilanne. Sitten mä oon vähän upgradeannut tätä reissun jälkeen, mutta tässä on mun poop kit, käsidesi. Vessapaperit, tätä mä en ole täydentänyt. Tai toi on itse asiassa talouspaperi, sellaisia juttuja. Kulokliinin tällainen retkipide. Käytännössä pitää olla ekstra pullo, en halua käyttää juomapulloa. Tää tungetaan tohon, vettä täyteen, puristetaan. Tuolla näkyy tuollainen pieni reikä. Sieltä tulee vesi ja saa pestyä alapään tosi näppärästi. Mulla oli reissus mukana tämä, itse tehty tällainen puutarha Fiskarsin muistaakseni, tällainen puutarha istutusjuttu. Mutta mä päivitin sen tässä reissun jälkeen ja hommasin tämän Deuce Tent Labin, mikäli tällainen, painaa parikymmentä grammaa, 16,7 grammaa, kakkalapio, menee tohon. Kuminauha. Mä en ole vielä laittanut kuminauhaa, mutta tohon noin, niin se on kätevä ja sitten nää pussiin. Niin. Tässä on puukitti. Paperia mä en tykkää oikein käyttää. Niin kuin näkyy, mulla on vain yksi paperi täällä. Mulla oli reissus muistaakseni 2 vai 3 paperia. Että tuolla vesijutulla, niin sillä saa pestyä ihan riittävästi. Ja sitten kun pitää perushygienia muuten kunnossa, niin se on ok. Sitten, mitä mulla oli vyötäröllä, niin mulla oli vyötäröllä Fjellun tällainen vyölaukku, isoin mahdollinen.
No miksi isoin? No siksi, että mulla on tää kamera mukana ja kameran vermeet, laturi, systeemi, haulikko, mikki, sitten tällainen gear-juttu, minkä saa tuohon kolmijalkaan kiinni, muistikortti ja tää oli itse asiassa kännykän päällä. Kännykkä tuli tänne sisälle ja se oli tossa välillä täällä vyölaakussa ja välillä tuossa liian pienessä kännykkäjutussa tuossa repun kyljessä. Ja sitten nämä kaikki nämä elektroniikkajutut pakattiin tällaiseen rolltoppiin ja laitettiin tonne tänne sisälle. Toimi hyvin koko reissuna. Ja sitten, kun tämähän on mulla koko ajan kiinni ja tuo reppu ei välttämättä ole johonkin ylityksissä, mahdollisissa ylityksissä, kunnolla kiinni, tai niin kuin se on, avataan aina ylityksissä. Jos sattuu jotain, että kaatuu ja reppu lähtee menemään ja vaikka loukkaa itsensä tai jotain sattuu, niin tämä vyölaukkuhan on mulla aina. Niin mulla on vyölaukun sisällä tällainen hätäkitti. Täällä on sytytyskamaa, jesaria käärittynä käyntikortin ympärille, hengitysmaski, ekstra sytkäri, paikkaverkkiä tuolle patjalle, remmi, siis tällainen, mikä tämä nyt on, kiristysremmi, rautalankaa vähän ja tämmöistä. Ja sitten täällä oli muistaakseni käteistäkin, jos se, joo, tuolla vilahtaa, 50 näkyy. Eli tämä on sellainen, että jos sattuu jotain oikein katastrofaalista, menettää reppunsa, häviää jonnekin, sanotaan, että jättää leiriin ja lähtee mukaan katsoa jotain tunturia ja sitten ei löydäkään, niin tämä on aina mukana ja täällä on kaikki sellainen, millä selviää sen verran, että pääsee pois. Ja se kulkee tuolla näpsäkästi. Sitten tästä puuttuu se letermäni, se oli tosiaan tuolla etutaskussa. Mitään muuta ei puutukaan, tässä oli kaikki kamat, mitä mulla oli viikon vaellukselle. Ruuat tietysti puuttuu, niitä oli itse asiassa 3,5 jotakin kiloa täällä pussissa. Koko setti paino 10,2 kiloa ruokineen viikon reissu. Mun mielestä ihan kohtalaisen kevyt. Yritetään ensi kerralla 10. Se on jo aloitettu päivittämällä pubkitin lapio. Ja mä en tiedä mitä muuta tuolta voisi vähän päivittää. Ehkä voisi ton välikerrostakin jättää pois tämän. Voisi jättää pois, jos haluaa vähän keventää. Mutta tässä oli tämä. Kiitoksia, jos katsoitte. Näkemiin.